Valo on niin hierarkia. Valon kansalla planeetoilla on senaatti, kuten maassa. Heillä on olemassa myös koko universumia koskeva senaatti, YM-senaatin virkamiehet, sellaiset naiset, kuten maassa, elävät normaaliin elämään, kuten mekin, vain korkeammalla tasolla. Heillä on kaikilla tavalla korkeammalla teknologialla. Heillä on oma tavallinen väkensä. Väkivalta heillä ei ole enää planeetoilla, mutta jotain muuta pientä voi joskus olla. Ja heillä on hierarkia olemassa myös hallinnossa normielämää viettäville. Heidän yläpuolella on normiarmeija, lasenkiväärijoukkoinen. Armeijan yläpuolella on jiriitarijoukot, enkelikunnan voimakkaammat soturit enkeli, eli miekkoinen ja valosapeleinen. Ja tähtilaivassa joukot komentajineen, kapteeneen ja amiraaleineen. Tähtilaivassa on asema komentajineen, päällikköön ja muiden henkilökuntinen. Ja toki tähtilaivassa mies ja insinöörit, kun science, tiedemiehet ja monet